haluatko aloittaa ja pallo. Ja huumori on kyllä tosi tärkeä. Voidaan just nauraa itsellemme ja toisillemme. Hyvin semmoinen leikkisä työilmapiiri ja meitä on paljon lapsenmielisiä ihmisiä täällä töissä. Niin Täällä kukaan ei ole oikein semmoinen tosikko, että ei ole niin vakavaa. Kokemuksena yksistään meillä on 3 eri lokaatiota, missä pystyy tekemään töitä, pääsee tekemään kaikkea mahdollista erilaista ravintolamatkailualalla. I practice my English. I learn to talk with the people. It helped me a lot. semmoinen auttamisen kulttuuri. Kun oli tilanne päällä, niin se oli ihan sama, kävelikö siitä ohi opas vai päällikkö, niin aina pystyi pyytämään apua ja sieltä kyllä kaikki parhaansa mukaan sitten jelppi. Meillä hyvin kyllä joustetaan työpaikalla, että saa hyvin vapaa-toiveet toteutettua. Se lähtee ihan pienistä teoista. Ihan se tulet töihin, niin aina iloisesti kaikki tervehtii toisiaan, kyselee miten menee. Se, mikä minusta tekee tästä tosi uniikin työpaikan, on se, että täällä ei ikinä etsitä syyllisiä. For example, the other day I have to change this beer tank. The beer was like found on the roof and everywhere. Jokainen voi aina reilusti nostaa käen pystyyn ja todeta, että tuli mokattua, mutta se ei haittaa mitään. Sitten yhdessä lähdetään etsiä siihen ratkaisuun. It was some kind of fun there. Yes. Autetaan toisiamme, kysytään tarviksi jotain. Näkee, että ihmiset tekee tätä sydämellä. It's like a machine working all together. No niin, yksi perhe.